No niin, sitä on nyt uusi projekti ajeltu tallista pihalle, nimittäin 210 ambulanssi. Vuosimallista en ole ihan varma. 2.9 turbodiesel. Ja tämmönen ihan melko siisti. Vähän on jotain tällaista sanomista. Ja takalausi sieltä puuttuu, on rikottu, mutta siihen tulee pleksi tilalle ja näin. Kuten näkyy, tavaratila on aika hyvän kokoinen. Täällä on jotain ryönääviä ylimääräistä ja laatikkoja on aika hyvä määrä tässä seinällä. Siinä on pari tuosta isompaa ja pienempiä ja tuosta rulokaappia ja tuo on sitten tommonen iso laatikko ja kattoluukku ja tuuletin ja valoja. Kaikkea on. Puhelin. Kaikkia valokatkaisijoita. Mistä ei suurin osa ei toimi valokatkaisijoista, että noi valot tuo sivuilla ja toi kattovalo ei toimi. Tarvitsisi käydä kaikki sulakkeet lävitte. Putsata, ottaa sulakkeet pois, putsata ne sulakkeen paikat ja pistää uutta sulaketta tilalle, niin varmaan rupeaa pelaamaan suurin osa noistakin ja jos se johto poikki. Takaluukun lukituskin toimii hyvin. Semmonen jääkaappipakasti. Täällä on reikää. Siinä on melkein ainoat ruosteet mitä löytyy, että noi helmopaikat sitten ja sähköikkunat on ja tarvitsee vaan olla virta päällä ettei ne pelaa. Tällaista ikkunaa tässä näin ja kai siinä katsotaan lähteekö käyntiin. Viisivaihteinen manuaali. Täällä on kans kaiken maailman ainakin taakkevalot noin. Tämmönen hieno laatikkokin tässä. Täällä on muuten tämmönen, jos nyt löytyy enää, se on varmaan täällä. Tämmönen hieno vara-avainkin näin. Tosta tulee avain pihalle ja tossa on semmonen nappula mikä painetaan tuohon. Keskuslukituskin toimii tässä, että ei kai sinä, katsotaan lähteekö tulille. Joo, hyvin. Tuosta toimii tuo lasi ja nää pelaa. Jotain se piippaa siellä. Joo. No niin. Nätisti käy. Ei tässä tän kummempaa, mä ajan takas talliin, niin nähdään seuraavassa videossa.